Joosif Stalin oli yksi modernin maailman pahimmista diktaattoreista, jos näitä laitetaan järjestykseen sen perusteella, kuinka monen ihmisen kuoleman nämä aiheuttivat. Hän hallitsi Neuvostoliittoon noin 30 vuoden ajan ja erityisen julma vaihe hänen hallintonsa ajalta muistetaan 1930-luvun jälkipuoliskolta vuosista, joita kutsutaan Stalinin vainoiksi tai suureksi puhdistukseksi. Nämä käynnistyvät pian Stalinin ystävän Sergei Kirovin murhan jälkeen. Tässä esityksessä käsittelen Stalinin vainoja ja ennen kaikkea sitä, että mitä ne tarkoittivat oikein puna-armeijalle. Niin kuin kovin monin muunkin merkittävän tapahtuman osalta, niin meidän on katsottava hiukan kauemmaksi historiaan, jotta voimme ymmärtää, että miksi näin tapahtui ja minkälaiset kehityskulut oikein tähän johtivat. Ja oikeastaan voidaan sanoa, että Stalinin vainot olivat tietyllä tavalla huipennus tapahtumista, jotka käynnistyvät vuoden 1924 jälkeen. Nimittäin silloin Neuvosto-Venäjän ensimmäinen johtaja Vladimir Lenin kuoli, ja tämä loi sellaisen valtatyhjiön, jossa kommunistisen puolueen eliitti alkoi käydä tällaisia kauniisti sanottuja jäsenten välisiä, ja kyse oli tällaista niin kuin valtakamppailusta. Stalin oli mies, joka itse asiassa alun alkaen oli sellainen, että Lenin ei häntä seuraajakseen halunnut, vaan ajatuksena oli ollut rakentaa tämmöinen vallankäytöltä hajautetumpi valtio. Mutta Stalin kuitenkin selvisi näistä valtakamppailuista ennen kaikkea sen avulla, että hän oli tällainen hyvin häikäilemätön johtaja, joka ymmärsi pelin hengen aikaisemmin kuin monet muut ja alkoi koota itselleen tällaisia uskollisia tukijoita, jotka mahdollistivat sitten tämän. Ja Stalinin toiminta itse asiassa niin kesti vuosia ennen kuin hänellä oli sellainen ehdoton johtoasema. Mennään sinne 1930-luvun puolelle, kun voidaan sanoa, että Stalin on aika lailla saanut käsiinsä Neuvostoliiton johdon. Mutta tämä tilanne ei ollut kuitenkaan Stalinin osalta kaiken kaikkiansa aivan absoluuttisen varma, ja häntä vastaan myöskin juoniteltiin. Ja voisi sanoakin, että nämä Stalinin vainot itse asiassa olivat tällainen julma toimenpide, jonka avulla Stalin vakiinnutti asemansa ja tosiasiallisesti pelasi tämän kommunistisen puolueen laajemman byrokratian ja järjestelmän pois sieltä vallan ytimestä ja nousi itse käytännössä yksin valtiaksi tässä neuvostojärjestelmässä. Stalinia vasta oli myöskin noussut tyytymättömyyttä niin 20-luvun epäonnistuneiden talouskokeiluiden myötä kuin myöskin maatalouden kollektivisointiin liittyviä ongelmien takia, kuin myöskin 30-luvun alussa tämä Neuvostoliitossa laajalla alueella vaivannut nälänhätä, joka Ukrainassa tunnetaan holodomorina. Nämä kaikki olivat lisänneet painetta, joka kohdistui Stalinia vastaan. Mutta nyt näillä puhdistuksilla hän sitten pystyy puolueen sisäisen vastarinnan murskaamaan ja ottamaan totaalisen kontrollin käsiinsä. Kyseessä oli vuosina 1936-1938 toimeenpantu tällainen puhdistusten sarja, jossa monella tavalla se raskain vuosi oli 1937. Ja tämä oli siis oikeastaan tämmöinen vainojen sarja, ensinnäkin se tuli aalloissa. Kyseessä oli myöskin tämmöisiä julkisia oikeudenkäyntejä ja hyvin paljon tämmöistä niin kuin pelkopropagandan levittämistä, mutta myöskin sellaista kulisseissa tapahtuvaa vastustajien tuhoamista. Se toisaalta kohdistui neuvostojärjestelmän sisällä tämmöisiin Stalinin haastajiin tai sellaisiksi koettuihin tai henkilöihin, jotka vain epäiltiin eivät välttämättä ole niin luotettavia. Toisaalta sitten se kohdistui myöskin rajusti tämmöisiin vastavallankumouksellisiin tai tällaisiksi epäiltyihin tahoihin. Ja sitten myöskin siinä oli tällaista niin kuin julmaa etnistä sävyä, nimittäin osa näistä vainoista oli ihan puhtaasti sellaiset, että ne kohdistettiin etnisin perustein tällaisiin väestöryhmiin, jotka koettiin epäluotettaviksi.
esimerkiksi Mustanmeren ja Kaukasuksen alueen kreikkalainen väestö tai saksalainen väestö olivat tällaisia, mutta sellainen, mikä täällä Suomessakin on hiukan yllättäenkin unohdettu, niin itse asiassa näihin inkeriläisiin kohdistuu suora kansanmurha ja myöskin etnisiin suomalaisiin. Ja kun katsotaan niin kuin väestöpohjaa, niin itse asiassa suomalaiset, mukaan lukien inkeriläiset, kärsivät kaikkein pahimmista tuhoista. Ja nämä olivat niin kuin kansanmurhaamista. Ihmisiä tapettiin sen takia, että he kuuluvat tiettyyn etniseen ryhmään, ja sitten heidän kotiseutunsa tyhjennettiin, ihmiset pakkosiirrettiin sieltä pois ja uutta väestöä tuotiin tilalle. Käytännössä inkeriläiset lähestulkoon tuhottiin näissä Stalinin vainoissa. Neuvostojärjestelmän sisältä katsoen voidaan oikeastaan sanoa, että Stalin kaappasi vallan kommunistiselta puolueelta itselleen. Ja tämä loppunäytös olivat nimenomaan nämä Stalinin vainot. Tässä on kuva Neuvostoliiton 17. puoluekokouksesta ja se on tammikuulta 1934. Tässä vaiheessa voisi sanoa, että Stalinin asema ei ollut vielä absoluuttinen diktaattorin asema, ja puolueen sisällä oli myöskin oppositiota. Mutta yli 10 vuoteen edes puoluekokousta ei järjestetty, ja ei edes niin tämän suuren isänmaallisen sodan aikana, eli kun Saksa käynnisti operaatio Barbarossa myötähyökkäyksen Neuvostoliittoa vastaan, niin langat pysyivät Stalinilla ja hänen lähipiirissään. Tämä 17. puoluekokous, josta tämä kuva on, missä Stalin on puhumassa, niin on siinäkin mielessä hyvä esimerkki liittyen näihin Stalinin vainoihin, että noin 70% näistä kokouksen edustajista, tämän puoluekokouksen näistä keskuskomitean jäsenistä, noin 70% heistä teloitettiin vuosina 1937-1938. Stalin ottaa itsellensä vallan Neuvostoliitossa. Stalinin puhdistuksia tai tätä suurta vainoa, miksi sitä halutaankaan kutsua, edelsi joukko tällaisia pienempiä kohdennettuja vainoja, jotka saattavat liittyä yksittäiseen kaupunkiin tai ammattiryhmään. Mutta sitten kun pyörät lähtivät pyörimään, niin jälki oli todella rumaa. Ihmisiä vangittiin enemmän tai vähemmän mielivaltaisesti, juuri mitään epäilystä vahvempaa ei tarvittu, kun sitten tuomio saattoi tulla onnekkaille lähetys työleirille, huono-onnisille teloitus. Ja on arvioitu, että Stalinin vainoissa menehtyi noin 700 000–1,2 miljoonaa, ja näistä noin 250 000 oli näitä ihmisiä, jotka murhattiin ihan puhtaasti tämmöisten etnisten syiden perusteella. Alkustartin jälkeen myöskin nämä puhdistukset käynnistyvät sitten asevoimien piirissä. Nyt tarkkaa korvainen kuuli, että totesin, että Stalinin vainojen uhrien määrä 700 000–1,2 miljoonaa, että kylläpä se kuulostaa kovasti matalalle. Ja kyllä, tämähän on lukema, joka on alhaisempi kuin mitä usein kuullaan, mutta itse asiassa nämä ovat nyt niitä Stalinin vainojen uhreja, mitkä ovat näistä poliittisista syistä epäilyksien ja kansanmurhan ja tuomioiden ja mielivallan myötä surmattuja. Sen lisäksi Stalinin aikakaudellahan kuoli paljon muutakin porukkaa, mutta tämä oli nyt sitä poliittista vainoa, jossa kyse oli nimenomaan siitä, että Stalin keskittää vallan itselleen ja murskaa vastarinnan. Kaiken kaikkiaan, kun näitä Stalinin aikakauden tuhoja on tutkittu, niin vuosina 1922–1953, kun on katsottu, että paljonko sitä porukkaa kuoli, niin kun Neuvostoliiton romahtamisen myötä sitten päästiin näihin arkistoihin käsiksi ja sitten tällaista vääristelemätöntä väestödataa ja muuta saatiin, niin sieltä on saatu niin kuin kokonaismääräkin semmoinen absoluuttinen minimi, noin 3,3 miljoonaa ihmistä, jotka kuolevat niin kuin näillä työleireillä teloitettuna katoavat jonnekin eikä koskaan löydy. Ja siihen sitten päälle pitää vielä lisätä sitten se, että mitä menehtyy sitten näihin nälänhätiin ja muihin, ja ennen kaikkea vuoden 1930–1933 suuressa nälähdässä. Ja se on sitten vielä semmoinen 5,5–6,5 miljoonaa kuollutta lisää.
Mutta näistä nyt huomioarvoissa on se, että näiden nälänhätään kuolleiden osahan näistä oli ihan niin kuin voisi sanoa tästä perinteistä nälänhätään kuolemista, missä keskushallinnon aikomus ei ollut ihmisten tappaminen. Ja sitten tämä Ukraina Holodomor, missä tosiasiallisesti sitten nälkää ja ruoan pakkohaltuunottoa ja muita käytettiin aseina alueella, joka oli epäluotettavaa, jolloin voi sanoa, että nälällä tapettiin sitten väestöä enemmän tai vähemmänkin joko tarkoituksellisella kansanmurhameiningillä tai ainakin erittäin vakavan tuottamuksellisuuden kautta. Mutta siis Stalinin vainoissa menehtyy se 700 000-1,2 miljoonaa, joista 400 000 sitten näitä etnisistä syistä murhattuja, mutta kokonaissaldo sitten, kun lasketaan leirikuolleisuudet ja muut vastaavat, on moninkertaisesti suurempi. Stalinin puhdistukset siis käynnistyivät hänen ystävänsä Sergei Kirovin murhan jälkeen, jolloin alkoi selvitä, että Neuvostoliitossa oli käynnissä tällaisia hankkeita tai hanke Stalinin syrjäyttämiseksi tai jopa tappamiseksi. Itse asiassa historian tutkimuksessa ei ole aivan absoluuttista selvyyttä, että missä määrin kyse oli tällaista vainoharhaisesta murhaamisesta ja missä määrin oikeasti Neuvostoliitossa oli tällaisia pyrkimyksiä syrjäyttää tai jopa tappaa diktaattori. Mutta oli miten oli, niin nämä tapahtumat sitten loivat sellaisen vainoharhaisuuden tunnelman ja saivat Stalinin näkemään vihollisia siellä sun täällä. Ja nämä vainot sitten kohdistuivat hiukan myöhemmin myöskin puna-armeijaan, koska sotilaathan tällaisissa diktatuureissa ovat tämmöisen, voisi sanoa, merkittävä voimatekijä enemmän tai vähemmän väistämättä ja potentiaalisesti sen sisäisen vallankaappauksen tekijöitä, jolloin Stalinille oli välttämätöntä henkilökohtaisen asemansa takia myöskin sitten hoitaa tämä armeijakysymys pois päiväjärjestyksestä. Ja Neuvostoliitto ei tässä nyt ollut mikään poikkeus, vaan itse asiassa tämä tarinahan on toistunut aikaisemmin ja myöhemminkin muissakin diktatuureissa, että kun alkavat nämä tällaiset jäsenten väliset, niin poliittisesta luotettavuudesta tulee tärkeämpää kuin pätevyys. Että olet diktaattorin kanssa hyvissä väleissä ja olet luotettava, mielellään joku henkilökohtainen suhde, se on hyvä homma. Ja sitten taas se pätevyys on toissijaista. Toisaalta sitten kun sitä valtaistuimelta hommaa katsotaan, niin sotilaat, jotka ovat kunnianhimoisia, pyrkivät edetä urallaan, saavuttaa menestystä ja mainetta, niin nämä ovat potentiaalisesti vaarallisia haastajia. Päät pois sitten tällaisilta. Eli kuuliaiset sotilaat tekevät mitä käsketään, ovat luotettavia, mutta eivät millään tavalla pyri nostamaan itseänsä muiden ylitse ja sitten se diktaattori palkitsee heidät menestyksestä. Eli kunnianhimo ja pyrkimykset edetä on vaarallisia, koska sellainen voi olla potentiaalisesti haastaja. Toisaalta sitten sisällissodan aikaahan puna-armeijalla oli sitten ollut, tai bolsevikki-armeija siinä vaiheessa koko joukko komentajia, joista osa oli sotilastaustaisia ja osa sitten ihan sotimalla pätevöityneitä. Sillä oli karismaattisia johtajia, kyvykkäitä tyyppejä, niin nämähän olivat myöskin Stalinin näkökulmasta tietysti sitten ehdottomasti uhka. Stalinhan itse ei ollut mikään sotilas- tai sotajohtaja, Gruusialainen eli georgialainen vuoristorosvohan hän oikeastaan oli, niin nämä tällaiset varsinkin karismaattiset sotilaat, kokeneet sotilaat, jotka olivat tottuneet siihen, että heitä käsketään ja joita oltiin valmiita seuraamaan, haastajia, nirri pois. Ja tämä sitten tarkoitti sitä, että Stalinin vainoissa käytännössä sieltä sitten siivottiin tällainen päällystö, joka oli kykenevää johtamaan suurempia operaatioita, ja kun tällaista niin kuin myöskin tehtiin, niin poistuu sitä hiljaista tietoa organisaatiosta, eli kouluttaminen ja kouluttautuminenkin käy vaikeammaksi, ei vain poistu se osaaminen, vaan myös sen kehittäminen ja rakentaminen vaikeutuu. Ja tämä oli osaltaan sitten niiden tekijöiden joukossa, mitkä mahdollistivat sen niin sanotun talvisodan ihmeen. Eli yksi syy siihen, miksi puna-armeija ei ole
oikein saanut sitä joukkuepeliä aikaiseksi, miksi sodittiin monellakin tavalla hyvin katastrofaalisin metodein, niin johtui siitä, että siellä ei ollut tämmöistä niin kuin osaamista. Että alemmalla tasolla sitten talvisodan aikaan oli niitä nuorempia komentajia, jotka olivat olleet upseerikoulutuksen alussa tai eivät vielä koulutuksessa ollenkaan, niin siellä oli sitten vähän sitä pätevämpää porukkaa, mutta ylijohto oli tällaisia jees-jees-tyyppejä, kunnianhimottomia tyyppejä, jotka kuuntelivat ja tottelivat oma-aloitteisuus niin nollan tasolla, niin tämä oli sitten niin kuin siellä talvisodan ihmeeseen mahdollistavien tekijöiden joukossa. Ja toisaalta sitten vaikka talvisota olikin tällainen oppirahojen maksu puna-armeijalle ja monella tavalla puna-armeija myöskin oppi siitä, niin ei sellaista niin kuin institutionalisoidun tiedon menetystä, mitä tällaiset massiiviset puhdistukset niin aiheuttaa, niin ei sitä pysty tietenkään paikkaamaan nopeasti. Eli osaltaan se, että Neuvostoliiton puolustus lähestulkoon romahtaa siinä operaation Barbarossa alussa ja kestää kauan ennen kuin homma taas saadaan käyntiin, niin osaltaan siinä vaikuttivat edelleen nämä Stalinin vainot. Vilkaistaanpa seuraavaksi sitten ihan numeroiden kautta, että tämä hahmottuu tämä puhdistusten rajuus. Se, missä neuvostojärjestelmässä kohtasi ikään kuin tämmöinen poliittinen valta ja muu yhteiskunnallinen valta sotilaallisen voimankäytön, niin oli tämä ylin sotaneuvosto. 75-80 teloitettiin, katosi tai kuoli vankileireillä. Ja sitten kun ruvetaan katsomaan niitä upseereja, jotka olisi pitänyt niin kuin sitä laajaa sodankäyntiä johtaa ja pitää langat käsissä ja saada se homma toimimaan, eli armeijoiden ja armeijakuntien komentajien, niin niistä pikkusen vaille 90% kuoli leireillä tai teloitettiin. Eli voisi sanoa, että lähes kaikki, koska itse asiassa sitten tästä porukasta, jotka vältti leirin tai teloituksen, niin siellä oli sellaisia, jotka sitten lainausmerkeissä eläköityivät, erotettiin puolueesta ja siirrettiin niin kuin sivuun, eli itse asiassa vahvuudesta poistuu vielä hiukan enemmänkin. Ja jos sitten ruvetaan katsomaan sitten sellaista operatiivista tasoa, niin neuvostoliittolaisessa sodankäynnissä divisioona oli perusyksikkö, joka taisteli ikään kuin itsenäisesti siellä armeijoiden ja armeijakuntien osayksikkönä, niin divisioonin komentajista 2/3 lähti. Ja taas tässäkin sitten korostui se pätevin porukka, eli siellä mitä divisioonan komentajia oli sitten sellaisia, mitkä todennäköisemmin välttivät tämän kohtalon, niin he olivat niitä sellaisia nuorempia upseereita, jotka olivat edenneet siinä urallansa, mutta joilla ei ollut sellaista sisällissodan ajalta olevaa perua tämmöistä niin kuin johtajakokemuksesta tai muusta. Siellä oli näitä sisällissodan veteraaneja toki, mutta jos oli näitä pitemmän palvelleita, jotka siellä olivat johtaneet, niin silloin oli näkymät heikommat. Ja prikaatin komentajista sitten myöskin yli puolet lähti, eli siitä kaikkein korkeimman tason upseeristosta lähti niin kuin selkeä enemmistö. Ja tämähän on aivan valtava isku asevoimien tällaiselle niin kuin toimintakyvylle ja nimenomaan sellaiselle toimintakyvylle, mitä semmoiset laajat operaatiot vaatii, tai sitten operaatiot, joissa pitäisi pystyä tämmöiseen niin kuin yhteistyöhön eri aselajien välillä tai synkronoimaan suurten joukko-osastojen toimintaa. Itse asiassa kun tätä katsoo, niin tässä näiden puhdistusten niin kuin osuessa hyvin näkee sen talvisodan tilanteen, että kyllähän siellä niin kuin yksittäisiä neuvostoliittolaisia komppanioita ja pataljoonia oli, jotka taistelivat jopa verrattain hyvin ja kohtalaisen oma-aloitteisestikin, mutta ylemmällä tasolla sitten se sodankäyntitaito ja oma-aloitteisuus ja muut on sellaista, niin kuin voisi sanoa, että melkeinpä kadonnutta kansanperinnettä. Nuorempaa upseeristoa menee sitten noin 35 000. Tästä sitten joskus näkee sellaisia todella korkeita arvioita, ihan hurjia heittoja, että upseeristosta olisi mennyt jopa viidennes tai jopa puolet. Se on Puppendalen ja tällaiset lukemat, ei niin suurista tuhoista puhuta. Voisi rupea miettimään, että me puhutaan miljoona armeijasta, niin mikä miljoona armeija se on, että 35 000 päällystön tyyppiä on siellä sitten se niin kuin yli puolet. Mutta on siis arvioitu, että koko upseeristosta 4-8%
kuolee näissä vainoissa joko telotettuna tai leireillä, mutta sitten tämä edustaa selvästi suurempaa osaa niin kuin ammattisotilaista, eli siellä on sitten tätä porukkaa, joilla on upseerin asema ja niin vaihteleva koulutus, niin heistä se osuus on sen 4-8%, mukaan lukien ammattilaiset, mutta sitten jos katsotaan näitä, jotka on ammattisotilaita puna-armeijassa Stalinin vainojen aikaan, niin siitä joukosta selvästi suurempi osa kuin 4-8 lähtee. Eli se ei ole niin massiivinen se tuho kuin mitä usein niin kuin näytetään, mutta se osuu sinne tärkeimpään ytimeen. Ja tosiaan sitten kun me katsotaan sitä kaikkein korkeinta upseeristoa, niin siis Stalinin vainoissa surmataan enemmän tätä korkeampaa upseeristoa, kun kuolee sitten tämän venäläisille suuren isänmaallisen sodan aikana, eli Saksaa vastaan käydyssä taistelussa mukaan lukien sitten Suomi ja nämä muut sivurintamat. Eli 41-45 sitä ylempää päällystöä ei kuole niin paljon kuin Stalinin tapaattamana. Eli voisi sanoa, että tämmöinen Stalinin vaino tekee sellaisen niin kuin dekapitaatioiskun puna-armeijalle, poistaa sieltä sen pätevimmän johdon, kunnianhimoisimman johdon ja ylimmän johdon, jossa menee sitten se suuri osa sitä ammattitaidosta ja muusta, mutta lopputuloksena on se, että ei ole enää mitään kommunistisen puolueen johtamaa Neuvostoliittoa, vaan on diktaattori Joosif Stalinin johtama Neuvostoliitto, jonka asevoimat on myöskin alistettu diktaattorin komentoon tai hänen käytännössä sitten näiden jeesmiesten komentoon, tai pitäisikö sanoa da niin miesten komentoon, jossa se poliittinen luotettavuus ja poliittinen uskollisuus, henkilökohtaiset suhteet on tärkeämpiä kuin sitten se sotilaallinen kompetenssi. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä sitten vielä lopuksi 4 videota, jotka liittyvät näihin toisen maailmansodan tapahtumiin eri näkökulmista käsin. Laittakahan kanava seurantaan.